2003. Edellisen kerran Tappara on juhlinut Suomen mestaruutta. Kolme edelliskevättä. Finaalisarjat ovat päättyneet hopeisiin mitaleihin. Tappara metsästää seurahistoriansa 16 Suomen mestaruutta. Jos se sen ottaa, se siirtyy kaikkien aikojen tilastossa, kun jatketaan SM-sarja ja liiga yhteen. Ilveksen rinnalle 16 mestaruuteen. No joo, noin TPK-mestaruudet kolme Tappara vai TPK, mutta kun otetaan ne mukaan, niin sitten lasketaan liiga historiassa myöskin siihen Tapparaan mukaan, joten näin se virallisesti menee, vaikka Ilves sanat, että voivat hieman paskaa sen eri lailla. Kyllä. Ei mennä asioiden edelle. 1-1 toista IFK:lla on saumaa tasoittaa, ja siinä on ensimmäinen paikka. Ovisyy tällä Peltola seisoo edessä. Ranstedt ottaa kiekon, IFK painaa kuudella viitta vastaan ilman maalivahtia. Ranstedt! Lavoitti seisoo maalin edustalla. Ranstedt katselee. Se laittaa syötä Kuustiselle. Se poppaa lavan yli. Kuustinen heittää siihen rinnalle. Hyvin rasti auttoi tuohon noin. Eli Paatilalle Kuustisella. Kuustinen leipoo. Viimeinen minuutti on jo kovaa kyytiä käynnissä. Maalin taustalta. Siitä Kori Elkins pyörittää itsensä vapaaksi. Ranstedt löytyy sieltä siivestä. Ja Ranstedt tiivistää. Pelaa Ovitsyylle viivaa. Ovitsyy. Ranstedt. Ranstedt, Kalasin maalinen teeri ja kiekko tulee varoista, mutta siellä on sitten Elkins maalivahdin alueella ja aloitus tuodaan keskialueen puolelle. Aika rohkea vielä, Salmisen, todella rohkea vielä. Tässä hyvä pyöritys ja tilanne. Oli hankin luisti, puolikas. Puolikas luisti, no oli kyllä Teemu Salmiselta kova vihellys. 34 sekuntia. Aloitus voittaa ja sitä kiekko. Vankaan perän hakee sankarin viittaa itselleen, mutta kyllä tuo oli semmoinen paikka, mikä piti yrittää. Oli niin hyvällä paikalla kanki kyllä tossa, että pitää yrittää maaliin. Vanha mestari olisi saattanut tossa. Mä oon hyvä noissa pitkissä veroissa, mutta läheltä mä en saa, mutta tuolta mä tyhjään maaliin, silloin teillä ei ole maaliin. Korjelkis isoja aloituksia pelataan tällä hetkellä. Lajunen Tappara aloittajana. Ja Elkis vetää taakse. Siitä lähtee Pulstinen. Ranneloukaus matalana. Karhunen selvittää. Ja IFK on jo kaiken peliin. Kuudella kenttäpelaaja. Pulstinen kappale. Siinä on jälleen paikka tulla keskialueelle. Ja siitä Jasu paistelee. Ovitsyy. 16 sekuntia. Nyt tulee Ovitsyylle hyvä torjunta. Jasu, onko hän sankari? Ei ole. Saborski pelastaa. Mutta se kuulisi kuulua. 10 sekuntia vajaa tai jäljellä. IFK on IFK alueella. Täällä yleensä nousee seisomaan. Ja nyt on tulossa vielä rangaistus. 5 sekuntia. Tappara vetää jo lampadaa tuolla omalla vaihtopenkillään. Siellä tuuletellaan jo, mutta siellä on kumminkin viisi pitkää sekuntia. Mutta siellä nyt Salmisen käsi. Se on pystyssä. Se oli pystyssä. Kelle tulossa jäähyy? 5 sekuntia ja kymmenykset päälle. Meillä jos on Tapparalla se jäähyy, se kiekko siirretään tuonne hyökkäys. IFK on hyökkäys päähän ja silloin tähän on jäämiä aikaa. 5 sekuntia. Yleisö pauhaa. Se on Tappara. Kyllä se on Tappara rangaistus, mikä sieltä tulee. Eli varmaan kiekon sulkeen, oliko siellä sitten semmoinen tilanne, että täältä oikein näet tuonne laidan lähelle. Vieläkö tässä yksi sauma tulee ja avautuu IFK:lle? Voisiko sanoa, että Tappara on Suomen mestaruudessa kiinni Jave Lindholmin pienellä ja hennolla otteella, mutta pitkät on 5 sekkaa. Siellä Luttinen puhuu nyt tuota kellohommaa tuomareiden kanssa, että se tarkistaa kello. Menikö se yhtään eteenpäin siinä vaiheessa, kun peli vielettiin poikki tuo IFK:n puolustusalueella? Siinä tarkastellaan nyt varmasti. Juhani Jasu. OPK:sta. Kesken kauden Tappara vahvuuteen vahva aloittaja. Siitä osoituksena lauantai-kamppailun aloitusvoitto, josta Aleksi Elorinne tälläsi ottelun tasoihin. Hänen saldonsa finaalisarjassa 1-1. Tässä näin. Tulee poikittainen alaselkään ja sen jälkeen Jasu sulkee kiekon. Joo, ottaa se kätensä pistää. Ja kellossa aikaa. Kori Elkins, Jani Lajunen. Ja tässä ratkeaa mestaruus aloitus voitto. Kyllä
Kaikilla kypärät ja hanskat pois. Tätä ei kuulu mitään. Valmennus on vielä tyynen rauhallisena. Herranen aika, mikä loppu tälle finaalille. Ja nyt katsotaan, jatkuuko kamppailu. Siinä tuli aloitusvoitto. Aloitusvoitto on Saporski. Pelasti, mutta törkkäs siinä just paavut, joilla tulossa ampumaan, niin törkkäs kiekon pitemmälle. Ja tässä tää tilanne, Karusen hanska, se ylittää maalivivan jo aikaisemmin tuolla. Mutta mikä siellä on? Mikä siellä on kellon tilanne? Tiukkaa vääntöä käydään tällä hetkellä. Ja tarkistus tuohon. Meidän selostamme viereiseen koppiin. Tappara on jo ilman varusteita juhlimassa mestaruutta. Teemu Salminen kuuntelee tarkistuksessa, mikä on se aika, kun kiekko on ylittänyt maaliviiva. Ja voi sanoa, että melkoinen härreli tästä alkaa. Oi herra jestas. Ottelu tasoittuu 2-2. Mutta mikä möly täällä alkaa, jos se on liian myöhään tehty maali, niin täällä on semmoinen tunnelma nyt kyllä, että täällä voisi pikkusen ääntä leikata veitsellä. Ja me nyvennetään kuojankin pois jäältä. Siellä on jo innokkaimmasti kuojankin painaneet mestaruusjuhliin. Ja nyt odotellaan. Kovaa kelaamista käydään tällä hetkellä. Voi sanoa, että on pitkiä sekunteja. Ei voida! Tappara on Suomen mestari! Vuosimallia 2016! Neljä peräntäinen finaalisarja tuottaa mestaruuden Tapparalle. Ja se palaa 13 vuoden taulun jälkeen takaisin Suomen mestariksi. Annetaan ääni ja fiilis hetkeksi aikaa Hakametsän yleisölle. Alkaa hyvä. Mikä se kesti toi videotarkistus, menikö se kiekko missä ajassa maaliin, niin
kyllä varmasti putosi semmoinen kivi sydämeltä. En tiedä, miten olisi Tappara pysynyt tuosta kerääviä itseänsä, jos olisi niin huomittu, että IFK:lle maali ja jatko ei vähän hämättää. Tappara voitti IFK:n keväällä 86 finaalisarjassa. Edellisen kerran se juuri 88 Hakametsässä Suomen mestarina ja edellinen mestaruus 2003. Nyt mennään haastatteluun. Patrik Laine, uskomaton huipennus tälle pelille. Klassikko, miltä nyt tuntuu? Tuntuu erittäin hyvältä, että ei vielä taaskaan käsinä, että ihan että mitä on tässä voittanut, mutta ihan uskomaton joukko ja ihan uskomaton päätös tälle hienoille kaudelle. Miten toi loppu oli? Aikamoista draamaa. Tiedättekö heti, että se ei ole maali? Joo, ihan siinä, että meidän käydä hakemaan vielä kovat pois tuolta, että vähän rupesi jännittää, että oliko se maali, mutta uskomaton loppu ja äijät hoiti vielä niin hyvin, että lopussa pystyy. Tämä sarja oli teille vaikea, se alkoi oli hankala, mutta käänsitte sen voiton, että mestareita, miten te teitte sen? No ihan pelattiin, jaksettiin 60 aina per peli ja ohamme omaa peliä ja me tiettiin, että se riittää ihan varmasti aina voittoon asti, vaikka ei joka pelissä riittänyt, mutta eipä tässä, hyvä. No tuntuu. Kauan jatkuu nää bileet? En tiedä, näkeekö. Kiitos Patrik. Jännityksellä on, kuulemme alumnien tähdet kuullaan tässä ensin. Timo Susi ja Lasse Lidma tulevat nämä palkinnot tähän finaalin jälkeen luovuttamaan. Tomi Karhonen ottaa kolmannen perättäisen Suomen mestaruuden. Kyllä, erittäin kova suoritus ja Karhunen oli taas myös paikallaan, että moni häntä tuossa kauden aikana tuppasi epäilee, mutta tuo tärkeimmällä hetkellä nousi taas aivan mielettömäksi ja piti kyllä tänäänkin hienosti noin hiipki hyökkää kurissa. Tuomaritkin saavat tässä.